Poro. Ei, ihme, mikä se lukee tuossa? Sprinter. Häh? Sprinter. Sprinter. Tää on joku erikoismalli vai mitä tää? No, mutta mikä tää on tää? Toyota. Corolla. Toyota Corolla. Sprinter. Aika hyvin entisen. En oo noin vaan. Elä mersu. Mä ois katsonut tuota. Nyt voit mennä. Katsomikin ei tullut mieleen ajoissa.